Terve vaan kaikki! Rauski tässä, miten menee, mitä teidän päivään kuuluu. Aivan kertakaikkisen huikeeta saada teidät tänään mukaan pelaamaan The Simsia. No niin, ja sit se hetki, mitä me ollaan kaikki tänään odoteltu, eli... Au, baby. Me joudutaan valitettavasti nyt tekemään aivan täysin uusi hahmo meidän Sims-peliin. Eli, mikäli ette ole nyt inside the loop, niin antakaa mä autan. The Sims 4 on siis tullut nyt lisäosa. Sellainen lisäosa kuin duunipäivä. Tämä lisäosa mahdollistaa sen, että sinä saat 3-4 uutta työpaikkaa, mitkä voit Simillesi ottaa. Se mahdollistaa sen lisäksi myös sen, että voit mennä itse duunipaikalle ja olemaan siellä duunissa. Ja sen lisäksi tiskikoneen käytön. Siinä oli kaikki asiat, mitä tässä DLC:ssä tuli. Ja jostain syystä EA päätteli, että tämä DLC on näiden kolmen asian arvosta 40€ arvoinen! Kato! DLC:n ansiosta täällä on uusia tavaroita. Toi on ihan vitu hirveä! Kuisa lasti mä saan sut? Mitäs jos mä vähän painelen tosta kohtaa? Tää jätkä ei unohtanut jalkapäivää. Se on reidät. Tehdään tästä niin epäsopiva henkilö asiakaspalveluun, että me tullaan kyseenalaistamaan sitä, miksi ihmiset käy sen kaupassa. You pay now! You pay money now! That's not a forehead, that's a five head, motherfucker! Somebody get this fucking caterpillar off my face! Se on värjännyt sen viikset ja kulmakarvat, okei? Okay? Niinku hei. Ette te voi arvostella ihmisiä niiden elämän päätösten ohjalta. Ehkä toi on parempi. Ihmiset ei näe sun naama. Why would you have this? Meni sitteks tällaisen asiakaspalvelulla. Herra jumala. Nää on sen normaali vaatteet. Juhlavaatteet tällä hahmolla. Sitä siihen vie joku hattu päähän. Et juhlavaatteisiin ei saa niinku hattuja vai? Vittu, tää on ihan Albania. Vittu, kai me nyt saa hattua päässä pitää, jos on juhla. Mut sandaalit saa vai? Sandaalit mä saan, mut hattua en! Homma harvinaisen Roger! Tää jätkä nukkuu. Älästi. Mikä? Bilevaatteet! Bilevaatteet tällä jätkällä. Polvisukat! Lenkkarit! Ei! Pinkit! Mitkä noi pinkit lasit on? Kömpelys! Tehdään tässä se meinaa kaatua, kun se seisoo paikalla. That truly is the definition of kömpelys. Lari Lerssi. Onko se tarpeeksi hyvä? Lari Lerssi. Eikö näet sä randomei? Esa Lerssi. No niin, pelaa. Lerssi! Kattokaa tätä. Tätä itsevarmuutta tässä kuvassa sitten. Lerssi. Yes! Kyllä haluan! Anna mun ostaa se! Mitä mene nyt! Mä oon pelannut tätä ennen! Eli sen lisäksi, että meillä on se koti, niin meillä on myöskin se tontti, missä meillä on sit tää myymälä. Mut mä kyseenalaistan nyt sen logiikan, koska miksi sä et voisi asua sellaisessa kämpässä, mikä on myös sun työpaikka ja sit vaikka joku keittiö. Tiedätkö sä, että ihmiset käy samassa vessassa kuin sä käyt, ja sit siellä on suihku. Ja sit liike on auennut niinku automaattisesti aamulla ja porukka ajattelee, että käytä sen vessaa sillä aikaa, kun se on tuolla sen takahuoneessa. Sinne kävelee sen sisään, sä unohdit, tai se lukko siinä ovessa ei välttämättä toimi niin hyvin ja sit sä istut paskaa siellä samaan, kun ne asukkaat tulee sinne. Tai vaihtoehtoisesti niinku sä yleensä teet, hierot sitä kakkaa vähän täällä. Nyt se olisi parempi kuin hyvä, se on ihan vitun hirveä. Virran varsi. Saamme nimetä se uudestaan. Ei ikinä arva mihin. Mitä me myydään? Taas ne alkaa, nosta jalkaa, penisvitsit ja voi hitsit. Ai tänne saa kellarinkin! Holy shit! Kannatti ostaa 40€ DLC, että saa vittu kellari. Kassakone! Ja sit mä en saa sitä siihen vastaanottopöydällä. Anteeks, vittu, mitä?
mummon herkut, seinäkuva. Hengähdä hetki, seinäkuva. Anteeksi, onks täällä mitään, mikä ei oo seinäkuva, mitä mä voisin laittaa mun vittu yritykseen? Herkkutorni hyllyt, no vittu jee. Tuoretta patonkia kyltti. Tosta mä pidän. Siis mä vaan haluun tehdä jonkun pienoisravintolan. Terästetty pöytä! Miksi? Mä teen tänne pikkukeittiön. Tästä tehdään herkkuleipomo. Täältä saa sitä lerssiä. Lerssin leipomo. Lerssiherkut. Uskallatko maistaa muta kakkuani? Mä en välttämättä uskaltais. Ja nyt, ihmiset. Eiks täällä oo vittu vieläkään? Kui vittu vaikee on ohjelmoida tiskikone? Siis mitä vittua? Wow. Olen sanaton. Ilmeisesti meidän täytyy nyt sit mennä ilman sitä. Onks se 40 DLC:stä, missä mä oletin, että on tää yksi asia, mut sit sitä asiaa ei edes ollut siinä. Tee aika keitin. Saa mennä molemmat tähän. Se olisi aika siisti, jos mä saisin niinku molemmat. Ei, se on yksi elektroniikka per pöytärauski, koska... HEE! Pikkusuklaaleivonaiset ihenee! Tänne tuli aivan hiljasta. Okei, no ehkä me sit hommata joku radio kans. Popmusiikki! Oh baby! Oh yeah! Here we go, this my jam! Oh baby! Make them cookies! Oh baby, baby, you're my love! I want you inside me! Like want that cookie! Oh! I just wanna touch myself! Täällä on meininki! Tää on koko vittu neighborhoodin menevi leipuri! Leipomo, anteeks. Aseta myytäväksi! Oh baby! Osaatko se kysymys? Me! Voisitko sä asettaa ne myytäväksi nyt sinne tiskin toiseen puolella? Miten sä voit olla noin urpo? Ensimmäinen asiakas, holy shit! Sori, tanko 18, paino vittu. Ei vitsi! Holy shit! We are a great success! Ainoa asia, mitä meillä on keksee, mut ihan vittu sama. Mä teen äkki. Ai! Ei noin! Juurikin näin. Aivan bueno. Ihanee! Ei mitään no en mä sitä nyt kaikkea haluu myydä! Kuita tuottaa näin vähän valoa? Jokaisen pöydän päälle itseasiassa varmaan olisi hyvä laittaa yksi. Ja ehkä vessaa. Et kakkaa ohi pöntön. Ihan no. Tosta vähän kakka luettavaa. Hihi. Siis se on luettavaa mitä sä luet kun sä oot kakalla. Se ei oo luettavaa mikä on kakka. You gotta do this! Every fucking time! Nää kaverit tulee tänne vittu pinkkiin ravintolaan silleen laama. Ei, sul. Ja sit toisen, joo, mennyt vittua läskyä. Yritän saada tässä pillua. Niin sä meet. Siis... Niinku, ei millään pahalla. Painu vittu mun kaupastani! Welcome to the neighborhood, motherfucker! No hirveesti vielä myyny mitään, tässä on se ongelma. No sit me tehdään silleen, että me palkataan tänne joku tytsy. Suunnittele työasu, suunnittele naisten työasu Similuonissa. Tästä tulee sit kaikkein seksistisin työasu ikinä, ja mä pyydän sitä nyt jo, anteeksi. That's great. That is fantastic! En mä kestä. Niin 50% alennusta kaikista asioista, mihin Lerssi on osunut. That's disgusting. Älä nyt vittu itse, voi vittu läski. Siis kaveri, ensinnäkin! Hei, se teki sen suklaakakun. Sit se syö itse melkein puolet siitä. Se pitää olla vittu myytävä! Jää se vetää sitä kakkuu. Ei mitään. Anna mennä. Joo, kaveri jättää vittu alusvaatteet. Avataas myymälä. Tervetuloa töihin. Jaha, sit työvaatteet päälle. Määrät työtehtävä. Mä laitan sen kassaan, nyt se silti istuu tos. Onks se niinku... Voisiks sä nyt, please, mennä sinne kassalle? Niin kuin mä pyysin.
Aloitko sä just vittu pelaamaan Angry Birdsia? Nyt se kuuntelee musiikkiin! Mistä vitusta mä maksan sulle? No hitto, käytetään tää päivästä johonkin muuhun. Vieraille taloudessa. Jee! Yeah. Ne vähän vierailee. Kop kop. Mä tulin teille kattoo telkkaria, toivottavasti ei haittaa. Anteeks, nyt mä menin niinku... Jos täs oikeesti pystyy tekemään tällä tavalla. Minkä takia mun ikinä pitäis olla kotona? Ei hitto, minkä takia... Ei, miksi mun täytyy maksaa teillä asioista? Morjes vaan! Se ei ole sosiaalisesti hyväksyttävää! Shaiben. Alkaa tekemään vatsalihasliikkeitä tällaisessa tilanteessa! Ime munaa! Sytyn tän tulipalon tosta hyvästä. Siihen kassalle vain, jos joku on ostamassa jotain. Kun Simi haluaa ostaa sun kaupasta jotain, sen päälle ilmestyy korinkuva. Okei. No siis, kyseessä ei ole mitkään maailman suurimmat asiat, kuten esimerkiksi pikkoleivonnaiset. Yleensä kun ihmiset tulee kauppaan, kuten leipomoon, niin ne suoraan ostaa jotain. Mä en ajatellut, että mun täytyy oikeesti vittu kättä vääntäen taistella niiden kanssa siitä, että ottaa ne yhden vittu leivän! Tai keksin! No vittu keksi ja leipä! Mitä sä haluat multa? Kahvia. No vittu! Et saa! Ootas, mitä mun tarvii tehdä? Hygienia, hei! Metsi käyttää sun suihkuuna pää. Mitä? Lähtiikö se töihin? Mitä? Lähtiks se tän talon omistaja töihin? Ja jätti mut tänne? No joo, se on ihan siistiä, että nyt niinku, että ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit, niinhän se menee. Siis mä en edes tiedä, ketä ne on. Mä en edes moikannut, mä menin koputtaa niitten oveen, no siellä huudetaan sisään, mä olin sellainen, okei, mä vittu vetän juustomakaronia tänne näin. Mulla ei mitään hajuakaan, kenen kotona mä oon tällä hetkellä. Mä käyn täällä suihkus, koht paskaa, mä pelaan niitten tietokonepelejä. Muistakaa lapset. Teidän ei tarvi omistaa itse mitään. Kun kaikille muut löytyy kaikki, mitä te tarvitte. Jos mä oikeesti pystyn jäämään tänne, ei mulla ole tarvet mennä kotiin. Are you my dad? Do I look like I'm your fucking dad? Itse asiassa hetkinen. Miks mulla on vaatteet päällä? Hei, nainen, jota en tunne. Mikä hetki, jos mä tuun sun viereen nukkuun. Moro moro. Hei, anteeks, voisitko sä olla vähän, voisitko sä mennä niinku pois tästä huoneesta? Mä koitan nukkuu niinku. Se ei ku nyt. Vittu nukkuu tää. Katsele toiminta ja laiku vaan. Let's go! Sori, mä tuun nyt kattoo tätä leffaa. Se on mun lempi leffa, hei se on mun lempi ohjelma, mitä niinku. En mä niinku tajua. Oh shit, mun täytyy mennä takaisin. It's time to open shop, guys! Hei, kuka antaa sun luvan taas laittaa niinku vaatteet päälle? Nyt lähtee. Kutsu asiakasta kassalle. No niin, kato, sit lähtee. Kun mä en tajun, miten se tiski on väärinpäin. Ei se tiski itse asiassa välttämättä ole väärinpäin. Anteeksi, mä väänsin kättä. Yhden vitun leivän takia. Melkein 3 tuntia tän pelin aikaa ton vittu mummon kanssa. Ja mä saan siitä 14 simoleonia. 14 simoleonia. Ootko tosissas? Ootko nyt hei tosissas? Tässä saa oikeesti niinku tehdä töitä! Tässä kaupassa ei vittu punnerreta! Mulla on lounas, sori. Mä en voi auttaa nyt. Mä tykkään, että tän muija on niin vitun laiska, että sen täytyy istua koko sen työpäivä. Ja sit se on sillä, ei asiakkaat, tulkaa tähän näin, en mä jaksa. On sulla muodot Venuksen, daadillan dillan daa. Et ole marmoria, et daadillan dillan daa. Mut rinnat on kun raketit, daadillan dillan daa. Pakarat kun paketit, daadillan dillan daa. Mitä se edes vittu tarkoittaa, dillan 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 daa. Kunhan saisin pillua, daadillan dillan daa. Ei esineitä myynnissä, no vittu. Tuli tää liike sit. Kun miettii uudestaan mun tota. Oh my god. Oh man, what are we gonna do, guys? Ei tää nyt mene niin hyvin. Mä vaan halusin tehdä piekkuleivonnaispuodin.
tuntuu, että niin sanottu yrittäjyys tässä ei nyt oikein niinku... Se ei toimi silleen niinku mä olisin ehkä ajatellut alun perin. Kokeile myydä sitä työntekijää. Voisit saada enemmän rahaa. No! Leivonossa taso 3 saavuta, että tarkoittaako se, että mä pystyn nyt tekemään kyrpäpiirak... Ei, sipulirinkeli. Sitä mä tarkoitin. Täysjyväleipä! Anteeks, mitä sä teet? Anteeks, mitä sä teet? Toi on ehkä paskin työntekijä. Mitä mä oon vittu ikinä tavannu? Anteeks, otatteks te vittu selfieä sielu? Nauraaks sä mun kekseen siellä? Hey, Miss Droopy Tits! Why don't you just fucking get the hell out of here? Stop laughing at my cookies! Aha, ja sit tuli väsy, niin sit mennään nukkumaan, niin. Luovutetaan ihan vaan off the vitun bed. Meidän tehtävä on nyt saada toi nettotuotto positiiviseksi. Eli meidän täytyy nyt tehdä enemmän kuin mitä me menetetään, alright? Se on meidän tavoite. 38! Holy shit balls! Mikä myynti! Vittu, bonarit incoming! Tänä vuonna mennään saatana Bahamalle. Okei, okay. Mä oon nyt puhunut paskaa näitten kanssa varmaan 4 tuntia tässä in-game time. Eli tota... voisitteko te ystävällisesti nyt vittu ostaa jotain? 10! Et nyt ei syödä! Nyt ei nukuta, eikä edes masturboida ennen kuin me ollaan saatu ihan vitusti fyffeä. Anna ihmissuhdeneuvoja. Tervetuloa tänne minun kauppaani. Nyt minä kerron sinulle 10 asiaa, miten voisit hoitaa parisuudettasi paremmin. Ei, kun mä tulin vaan nostaa leivonnaisia. Hieijaa, nyt kuuntelet, miten pilluun menee pylly. Ei, kun minä en tiedä, miten ne toimii. Cha-ching! 14. Okei, okay, that's it. Okei. Okay. Nyt lähti! Nyt vittu lähti! Sinä saat potkut. Hän on myös aika kiukkuinen. Ah, joo. Poista taas noin. Kokonaan. Ei, nyt on aika nukkuu. Nyt on aika myydä! Nyt sitten buffet iskii! Eikä aikaakaan kun pillua sataa ovista ja ikkunoista. Hei! Ovista ja ikkunoista. Big time player in the hood. Oh baby baby, what you gonna do? Pari lamppua ehkä pois, säästetään vähän sähkölaskuilla. Toi kaappikin on aika turhaa. Mitä vittua täällä tapahtuu? Täällä ei voi oikein täällä ei ole mitään kiinnostavaa. No painu vittuun sitten. Kuka käski jäädä tänne? Okei, okay. No näköjään mun täytyy sulkea nyt shoppi. Goodbye. Yes! Fuck yeah! We fucking did it! Oh god, I'm so fucking happy! Oh my god, I'm so... Oh, 66 simulaaria! Nettotuloa! Yes! Muistakaa, ottakaa tästä mallia elämänkin kannalta. Jos te olette yrittäjiä, niin antakaa kaikille ihmisille potkut. Poistakaa tuolet ja pöydät teidän myymälöistänne. Vaan painakaa sitä kovaa duunia. Kiitos kaikille. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Yes!